että muutama sinne saadaan ajaa perässä. Pitääkö ajaa perässä aina? Oliko sun vielä renkaan silmää, katoiksä? Silloin kun mä aikaisemmin katoin, niin oli. Joo, hyvä, joo. Onko sun kamera tossa vai? No. Joo. Onko se nyt pää? Joo. Jaa. Nyt kauhean suorituspaine. Ei sieltä tukke tulee. Oh.
Kaarin puolen kilon kello, niin sen takia tuo pallo on aina tyhjäkäynyt.